That's great. What key are you in then? Oh, it's just in here, yeah. Siiri istuu kaksipyöräisessä vankilassa, palvelutalon aulassa. Napsii dosetista satsin murheeseen, kipuihin, unettomuuteen ja sydämeen. Aika on rypistänyt tehtaan tytön, ryyppyporukat lohduttavan syliin. Väkivaltaisia miehiä ja keskenmenoja, kunnes katkaisevat munajohtoja. Tehtaat modernisoitiin ja suljettiin. Vaihetyöntekijät lempattiin helvettiin. Parikymmentä vuotta kului työttömänä ja työllistettynä erityistoimia. Lopulta jalat menivät alta. Ei pärjännyt yksin ikisessä luukussaan. Tietoyhteiskunta kaasutti ohitse. Kavereita ei enää ole. Yksin ei pääse ulos, usein mennessä alle, ei mahda mitään märälle vaipalle. Tekis mieli polttaa saunat, tekis mieli ottaa ryyppy. Surkeasta elämästä ja eläkkeestä ei irtoa iloa. Saada kuolla rauhassa on vähän piirre.